I just like this feeling when you help a man or a woman to feel more beautiful, more confident. Just like this feeling, these positive emotions which you give, and so actually I get them too. Se tunne, että kun saa, asiakas tulee ja sanoo, että mä en ole 5 vuoteen löytänyt itselleni saappaita, koska mulla on niin vaikeat jalat. Ja sitten kun me lähdetäänkin sovittelemaan, sit kun se löytyykin, niin se on niin tosi ihana tunne sitten, että se asiakas lähtee tyytyväisenä sit tilanteesta pois. Ja jotkut jopa kättelee oikeasti ja on sellainen, niin kuin, että loistavaa, että ihana, että nyt mä löysin ne, mitä mä oon etsinyt monta vuotta ja tänne mä tulen uudestaankin. Mieleen painuvin asiakaskokemus on varmaan sellainen, kun asiakas tulee takaisin ja etsii mut käsiinsä ja sanoo, että edellisellä kerralla mä olen löytänyt hänelle tosi hyvän kirjan ja nyt hän haluaa, että suosittelen jotain uutta taas. Se on jotenkin aivan siis, eihän tätä työtä tekisi sitä, että sitä varten, että rikastuisi, vaan oikeasti on pakko rakastaa. Tämä on vähän tämmöinen kutsumusammatti.